Hei kaikille, minä olen Aleksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt kerron ajatukseni siitä, kun syksyn tulevista ohjelmista aloitetaan. Odotan innolla sitten tosiaan, kun alkaa taas Tanssii tähtien kanssa -ohjelmasta uusi kausi. Ja siinä on uusi juontaja, ja kun Vappu Pimiä ei enää siinä ole, niin sen tilalle tulee uusi. Ernest Lawsonin pariksi tulee uusi juontaja. On myös uusia 1 vai 2 uutta opettajaa ja sitten 1 tekee paluun. Ja sitten niin sitä ootan ja innolla ootan, että ketäköhän siellä on kisaajina sitten niitä tähtiparit, eli ne, ketkä sinne on osallistuneet. Sen ootan innolla, kun se julkaistaan. No sitten Petolliset uusi kausi, niin ootan sitäkin innolla. En malta odottaa. Mä oon nyt tällä hetkellä Petollisten uusimmassa kaudessa, joka keväällä tuli, ja alussa siinä. Viimeksi katsoin sitä kesäkuun alussa. Aion katsoa taas joku päivä, kun ehdin. No sitten odotan myös innolla, kun alkaa Suurmestarista semmonen kausi kuin Suurmestari Comeback, eli kaikki kisaajat, jotka on siellä olleet, mutta ei ole voittaneet sitä, niin tekevät sinne paluun. Sitä odotan innolla. Ja samoin odotan sitten innolla Vain elämään uutta kautta. Minun lempiartistit siellä on Bes ja Viivi sekä Heikki Salo Miljoonasade Yhtyeestä ja sitten toi Freeman ja Benjamin Peltonen. Se on ihan, eli Benjamin, se on hyvä artisti. Kyllä, siinä mun lempiartistit tulevan Vain elämää kaudelta. Ja sitten odotan myös innolla sitä, kun alkaa Amazing Race Suomen uusi kausi ja Heikki Paasonen juontaa sitä tuttuun tapaan. Sitä odotan innolla. Ja sitten odotan innolla myös sitä, kun alkaa SM-liigasta uusi kausi. Jokerit nyt tällä kaudella mukana ja Jokereissa pelaa nyt Henri. Ootas, vähän mulla pätkii. Niin, Henri Nikkanen, sehän pelaa Jokereissa. Tulevalla kaudella Saipasta hankinta. Samoin Jokereihin tuli Saipasta myös niin Emil Kuusla. Ja sitten ulkomaita niin Jokereihin paluumuuttaja Markus Hännikäinen. Ja sitten myös, ja sitten ketäs niitä muita oli? Vähän en muista, mutta jotakin vielä oli. Oli kyllä vielä, en nyt muista enempää, mutta kerron ensi videossa tarkemmin. Ja silloin paneudutaan tarkemmin jossakin vaiheessa videossa, niin vähän laajemmin kerron ajatuksia niin tulevassa SM-liigan kaudesta ja joukkueessa, mutta palataan siinä tarkemmin ensi videossa. Ja sitten odotan innolla, kun tulee sitten alkaa syksyllä myös sitten myös alkaa Elämäni biisi Yleltä ja Kovan viikon ilta. Ja sitten semmoinen Ylellä semmoinen draamasarja kuin Focus. Uusi semmoinen. Sitäkin odotan innolla. Että kiva ottaa syksyä ja syksyn ohjelmia. Ja totta kai taas Suomet pidempiä. Nekin on kiva. Ja sillain. Ja alkaa. Ja Remppaa vai Muutto Suomi, sitäkin odotan innolla uutta kautta. Kyllä, tässä nämä oli tässä päällimmäisenä, mitä odotan innolla. Ja nämä on hyviä.
ohjelmia sitten. Mutta nyt vielä tulee tässä vielä noin kuukauden ajan vielä uusintoja ohjelmista. Mutta sitten kun alkaa ne uudet kaudet ohjelmissa, niin sitten niitä katson. Ja se on kiva ottaa sitä. Mutta juu, kiitos kun katsoitte videon. Nähdään ensi videossa. Tilatkaa mun kanavani. Moikka!